Hei hei, hyvää Fisher Fridayta. Nyt on perjantai ja se tarkoittaa, että tulemme katsomaan Fisherin yhden pelin, kirjako 360 muistorikkaita sakkipeliä. Ja tämä peli nyt on vähän sillä lailla mulle ei niin kovin tärkeä tai henkilökohtainen. Se johtuu siitä, että tämä avaus on jotain sellaista, mitä mä en kyllä. Tämä ei niinku kolahda. Tämä ei nyt kolahda tällä kertaa. Mutta tässä kävi nyt sillä lailla, että Boris Paski, kun pelaa E4, niin melkein ainahan Fischer siihen pelaa C5, mutta tällä kertaa Fischer ajatteli, että hän nyt pelaa vähän eri lailla, pelaakin E5. Ja hän ajatteli, tässä kirjassa hän kirjoittaa, että hän luuli, että ei se Fischerilla, Boriksella voi olla pokkaa pelaa F4. Ja niin, sillä sitten kuitenkin oli, se pelasi sen. Ja sitten peli jatkuu näin, tähän siis kuningas gambittia ja mä en niin näin hurjia avauksia pelaa, mä pelaan vähän toisella lailla vähän hurjia avauksia, mutta niin tässä valkeen pääsiito on tuo ratsu F3, tullaan tuohon ja kehitetään sen ja tämän ideahan, koko kuningas gambitin idea on pähkinänkuoressa se, että me saadaan tuo E5 sotilas pois, jolloin me yrittää saada sotilaita enemmän tähän keskelle ja sillä lailla hallitetta keskustaa, kun saatiin tuo mustan keskustasotilas pois tuosta E5. No muusta on tässä hyviä vaihtoehtoja. Sitten kuulemma tämän kirjan mukaan, niin vuosi tämän jälkeen, kun tämä Fischer oli tätä kovasti tutkinut, hän oli kumonnut sen kuulemma. Hän oli tehnyt joku lehtiartikkeli, jossa hän kumosi tällä D6 tämän näin. Mutta tässä kun mä katselen tätä ja tietokoneen kanssa, niin ei tämä nyt niin mitenkään ole sanottu, että tämä on jotenkin kumottu juttu. Että kyllä tätä voi ne pelailla, vaikkakin lähetti hokuuden jälkeen tässä pitäisi kyllä mustalla olla kyllä etua, eli, mutta ei nyt mitään ehkä niin järisyttävää, että voisi käyttää sanaa kumottu. Mutta musta pelasi tässä vaiheessa vielä G5, eli Fischer on mustilla, ja nyt H4 on kuulemma ainoa tapa yrittää saada etua. Tässä on tämä vanha, tämä vissi, onko tämä Muzio Gambitti, niin kuulemma Fischer sanoi, että kun tämä on niin leimiä juttua, kun tämä on niin tasapeli tämän jälkeen, että tässä ei ole mitään pelattavaa. Tämä on niin kuin koluttu ja nähty, että tämä on tasa-asema, niin näin, mutta en mä tiedä, tämä on ehkä ihan kolutulta näytä kyllä. Mutta pelikelpoista kyllä ehkä, mutta kuulemma tasapeli, niin ei se halua mitään tasapeliä. Tai siis hän oli kyllä mustilla, että ehkä olisi ottanutkin, en tiedä. Mut tuli H4 ja ratsu E5 ja ratsu F6. Ja nyt tässä voisi ehkäpä ihan vaan kerrot vaikka syömästön sotilaan. Tällä lailla on mennyt pelejä. Ja tässä tulee aika jännä muunnelma, jonka jälkeen sitten kun Fischer on vetellyt näitä siirtoja tähän taululle, niin hän sitten vaan toteaa, että tällaisten ilmiselvien siirtojen jälkeen, pikku ratsashaarukat tuohon noin, niin hän vaan sanoi, että musta on tosi hyvässä asemassa. Tässä on kyllä jännä materiaali epätasapaino. Kyllä toi tietokone on sitä mieltä, että aika tasaisissa merkeissä tässä kyllä mennään, mutta hän oli sitä mieltä, että ja musta on aivan ylivoimassa asemassa. Onhan tuossa tuo H4 tippuu vielä ja näin, mutta tätä silti vielä pelaillisi aika pitkään. Nykyajan tietokoneet on sitä mieltä, että valkea voisi olla pientä etua. Eli tämä olisi ehkä ollut se jossakin määrin, mihin olisi valkea kannattanut ehkä mennä. No, kun en tätä tunneavausta kovin paljon, kun en tätä. Mä oon kyllä joskus, joo, mä muistan nuorena. Mä pelasin kerran just tätä kuningas gambittia, kun mä olin nähnyt, että Boris Paski, nimenomaan sama kaveri, oli pelannut jossain pelissä kuninkaan F2, ja sitten se oli tuonut torni äkkiä E-linjalle. Mä ajattelin, että mä yritän sitä samaa. Ja eihän siinä mennyt yhtään niin, ja mä hävisin pelin valkeella. Ja en mä niin kuin ymmärtänyt, että tämä ei niin kuin kolahtanut tämä avaus. Mulla on varmaan vain ennakkoluuloja. Mutta D4 jälkeen, niin tässä kyllä saa musta aika hyvän pelin nytte. Niin tämä ei voi olla kyllä hirveän hyvä valkeelle tämä koko muunnelma kaikkinensa. Ja nyt kuulemma Fischerin mukaan C3 jälkeen tässä olisi jotain korvausta vielä valkeella. Siitä hyvästä, että sillä on siis sotilas vähemmän. Mutta se, että onko sillä oikeasti korvausta, niin se on hyvä kysymys. Tietokoneet on nykypäivänä aika semmoisia suorasukaisia ja tässä tämä väittää tämä kone, että mustalla on iso etu. Esimerkiksi pelaamalla G3. Aika jännä siitä. Se idea on, että jos se syödään, niin sitten tullaan lähetellä G4. Sitten meidän pitää pelata joku ratsa C1. Kyllä tämän jälkeen tässä kyllä on aika selvä juttu, että
Kyllä se musta tää peliä vie. Oliko toi huono siitä? Tämä on miekasi parempi. No niin, mutta kyllä pitäisi viedä mustan peliin kuitenkin. Että en mä nyt tiedä. Tässä on kyllä mustalla etu. Että tässä olisi pitänyt jotain muuta keksiä aikaisemmin. Ratsu D2 voisi tietysti ehkä yrittää kanssa, mutta kyllä taas daamia 7, niin kyllä tässä on isoja etuja. Mun tuli ratsu C3, Fischer oli sitä mieltä, että se oli huono, mutta kyllä tässä joka tapauksessa aika hyvä asema. Tässä kuulemma Paul Keres on ehdottanut, että tornitus olisi hänen mukaan hyvä, ja se voisi ollakin ihan hyvä. Ja sen jälkeen C5, niin kunkku on turvassa, ja nyt avataan vasta peliä. Tässä pelissä kun tuli heti C5, sitä ei siis paranne tietenkään lyödä, huomata, että täällä on tämä hirmu lähettidiagonaali täällä. Niin eikä tässä sitten vaan kehitetä upseereita, että valkena on tornittanut. Ja nyt tässä on ihan tämmöinen kaunis, että jos musta rupeaa ahneeksi, jota Fischer sanoi, että ei kannata rupeaa ahneeksi, niin tässä tulee tämmöinen lähetti G5 siirto. Tämä on sille aika ovella, että se yrittää saada mustan pelaamaan F6, jotta sitten tänne tulee kamalia koloja tänne näin. Ja tietokone on jopa innossaan pelaamassa heti ratsu F4. Tässä tulee aika villin muunnelma tällainen näin. Että shakki, okei. Okay. Sitten dami D3, ei edes dami E2, vaan dami D3. Ja nyt kuulemani kaikkien tämän jälkeen, kun tulee tornishakki, ja jos joku kuningas väistää, mikä lienee ehkä jopa paras, niin sitten täältä löydäkin G5 shakilla, ja sitten edetään ratsu G6 ja sanotaan, että valkeen selvä etu. Tässä on mustalla nämä upserit pikkasen heikosti, että tässä on valkeella aikamoinen hyökkäys tulossa ja näin. Väittää, että valkeilossa voittolupava asema, eli hovit ei siis kannata pelata aika pitkiä munemia ja paljon sivumunemiakin tuossa oli kyllä. Ratsu C6, ihan hyvä. Ja nyt tuli tornitus, lähettilyö. Tähän niin kuin kaikki tämä, koska kuitenkin täytyy muistaa, että mustalla on se sotilas tässä tavallaan enemmän, niin tämä kaikki niin kuin tavallaan on niin kuin mustan laariin nämä muunnelmat, jos vaihdetaan nappula ja näin. Mutta nyt olisi ehkä Fischerin mukaan voinut pelata kunkku H8, että lähtee heti pois kuninkaalla. Silloin me ei heikennetä niin paljon vaaleita ruutuja, mutta tuli nyt F5 ja sillä mennään. Ja nyt täällä on tietysti valkea daami on sinänsä tyytyväinen, lähetin kanssa pääsee tonne. Tietenkin täällä on myös tämä lähetin H6 jossain munemissa, mutta eipä sitä nyt tarvii hirveästi katella ja varoa, niin tuli tänne lyönti. Mustalla on edelleen iso etu luultavasti tässä. Mutta aika hyvin, siis tässä on asema, jossa nyt tavallaan valkea on kattunut kaikki upseerit niin hyvin kuin oikeastaan pystyy. Ja tässä oli tämmöinen oveluus, että jos lyötän D6, tulee torni F6, huotan tuota lähettiä, ja sitten me tullaan täältä G-linjaa pitkin, ja vedetään vielä torni G4, niin aikamoinen muodonmuutos täällä tornilla, kun se on päässyt kolmella siirrolla todella hyvin tuohon hollille, ja tässä on sitten todella iso ongelmissa tämä H4. Niin, ei kannata sitä tehdä, vaan nyt sitten tuli torni A1. Tässä valkeen upseerit on tavallaan hyvin, mutta se ei vain nyt pitäisi riittää. Kunkku H8 ihan jees. Ja valkeen vetäisi kuulemma huonon siirron. Olisi pitänyt varmaan pelata vaan tonne lyönti ja sitten sakataan ja torni G-linjalle. Ja Aami F6 ja tässä pikkuhiljalle, niin muistaa taas tätä viemässä. Sillä on paremmin nappulat. Ja, mutta semmoinen pieni etu mustalle ehkä. Mutta sen sijaan, niin valkeenpäs kunkku H1. Tähän Fischer laittoi kysymysmerkki, mutta en mä ehkä ihan kysymysmerkkiä tähän laittaisi. Ei se nyt ihan niin huono siitä ole välttämättä. Torni G8. Tässä olisi voinut vaan ehkä ottaa tornilla E-linjaa tässä haltuun ja sitä kautta niin pelata sieltä. Ja vaihdella näitä torneja ja tuo avoin linja kuitenkin on ihan hyvä ottaa välillä haltuun. Niin tässä olisi ollut. Jos lyö, niin sitten lähdetään daamilla pois. Nyt on se musta vaihtamassa daamia, eikö noita torneja E-linjalle ja sitten siitä se peli etenee. Ja mustalla on sitten tuommoinen kiva ratsu D4kin paikka tuolla noin. Mustalla on aika iso etu tässä. Mutta tuli torni G8, se on ehkä vähän kyseenalainen tosiaan. Ja lähti F8 oli kuulemma huutomerkki, mutta
Kyllä tässä jää etua. Mun mielestä voisi hyvinkin laittaa myös lähetin väliin, mutta oli sitä mieltä Fischer, että parempi laittaa tornin väliin. Kyllä kai nyt lähettikin väliin voisi laittaa, mutta voisin torninkin laittaa. Nyt tippuu F-is, mitä muutakaan, niin tämän Fischerin idea, miksi tähän kannatti mennä, oli se, että tämä Hornille tippuu ja meni shakilla vielä kaiken lisäksi. Ja nyt Fischer rupesi omien sanojensa mukaan pikkasen vähän erehtyä tässä. Ja hän olisi voinut lähteä vaihtaa kuningattaria tällä tavalla, koska jos tämä daami tulee G3, niin kyllä sen kuningattarit vaan menee vaihtoon. Niin sen jälkeen niin tässä loppupeliässä Fischer oli sitä mieltä, että tässä muun muassa voi jossain muodossa jopa uhata lyödä tänne ja tehdä taas C2, niin mustalla pitäisi olla tässä etua. Mutta ei tässä nyt niin iso etu ehkä ole kuin haluaisi, että joku tämmöinen torni D1, niin torni D8 ja ratsu F2 ehkä, niin kyllä tätä nyt vielä valkee sinnittelee. Tosin nyt alkaa olla kyllä aika hyvin munemmin mustalle. Voisi jopa lyödä tai pelata tornia kasikin. Niin kyllä tässä mustalla pitäisi jäädä etua tässä. Tässä on se hyvä puoli, että tässä on aika lailla ei oikeastaan mahiksi hävitä tätä mustan. Nyt kun tuli dami G4, niin vaikka se nyt ei vielä aina valkele etua, niin se uhkaa minä mattia. Huomasitteko sitä? Uhkas G-kaista matti. Huou, syvällistä. Niin tässä olisi pitänyt ehkä vaan sitten lähtee niin kuin vaihdattaa nyt kuningattaria, ja tässä ei nyt parane enää pelata tornia fiitta, kun täällä on tämä matti. Niin daami joko menee vaihtoon, tai sitten daami lähtee karkuun, ja tässä on mustalla iso etu. Taas on ollut ihan hyvä, yrittää vaihtaa daamia. Mutta mustalla oli ideana tämä lähettien 7. Tämä oli aika paha vire, koska tässä pelissä niin tämä jäi just ongelmia. Että tässä vaiheessa alkaa mennä vähän pieleen, vaikka se näyttää aika kivalta tuo lähettien on 4, niin tämä ei vaan ihan ole paras. Tornien 4 huutomerkki. Nyt alkaa valkea löytää ideoita. Valkea löytää siis aika ovella idea. Se idea on vaihtaa näiden paikkaa. Idea on vaihtaa tornin daamin paikalle, daamin tornin paikalle. Katsotaan, onnistuuko se siinä. Ja tässä Fischer oli vaan kattonut, että daamien vaihtuu ja mustalla on hyvä peli ja näin. Ja mutta valkea pelasi loistava siirron. Daamin D4. Ja nyt koneen mukaan, niin tässä pitäisi palata jotain tämmöisiä H6, kun Fischer tässä pelkästi tätä ratsujen 5 siirtoa. Ja se siinä on se, että pelkästään pääsee tuolta sakkaan ja tekee tuommoisen pienen haarukan. Mutta jos nyt esimerkiksi tulisi tuo H6 ja tulisi se ratsujen 5, niin mikä on mustaan todella hyvä siito? Mustalla on erittäin hyvä siito, joka on lähetti F6. Tullaan siihen diagonaalille. Ja eihän tässä nyt ole mitään vaaraa tuosta ratsusakeista ja näin, niin mustalle jäänee tässä kuitenkin etua tässäkin muunnelmassa. Mutta tässä näin kuulemma Fischer vaan mietti, mitä se spaski tässä oikein meinaa, ja samalla kun se sitten mietti ja pelkäsi niitä eri juttuja, että tuleeko tuo ratsu vai eikö tule, niin sitten se meni blundaamaan ja syötti upseerin tässä. Se on aika uskomatonta. Fischer syöttää upseerin. Koska nyt kun tuli torni F8, joka on paha virhe, niin se oli ehkä katsellut, jos vaihtuu tai näin. Ja sitten kuulemma ratsu E5 oli kyllä laskettu hyvin. Ja se ideana oli se, että sitten tulee tänne lyönti ja toi shakki, niin se voi löydä pois. Ja sitten jos sen syö, niin sitten täältä vaan voitetaan pelataan. Lähti C5 ja voitetaan peli, koska täällä on taas shakkimatti uhkaus. Mutta ei se shakki aina näin helppoa ole. Että kun se oli vaan katsottu, että ratsu E5 tulee ja ratsu E5 tulee, niin sitten tulikin torni E5. Ja tässä kuulemma Fischer ei ollut uskoa, että hän menettää upseerin, koska mihin se nyt menee se kuningatar, niin tässä ei vaan oikein ole hyviä paikkoja. Ja jos tulee tänne, niin sitten täältä tietenkin lyödään shakilla ja hoidetaan tuo kuningatar. Mihin se daami menee, se pitäisi yrittää soittaa lähettiin, se on vähän vaikeeta. Ja se on vaikeaa. Fischer yritti vielä torni D8, mutta sitten kun tulee yksinkertainen daami E4, niin edelleen on daami uhattuna. Ja nyt lähetti ja daami on siinä järjestyksessä, että uhataan voittaa yksinkertaisesti lähetti. Ja muista daamille ei ole mitään ruutua, mihin menee. Kuulemma hän näki, että tietenkin tämä häviää, mutta hän oli niin epäuskon, että hän ei voinut uskoa, että tässä menee upseeri. Ja tämä oli nyt viimeinen siitä torni F4. Muista, että menee E7, lähetti ja sitä ei pysty pelastamaan ja peli on aika lailla siinä. Ja Fischer ei tosiaan kirjan mukaan voinut uskoa, että tämä on niinku totta, että hän niinku toi lähetti tippuu. Ja
isoin virhe oli tämä Torni of Kasi, mutta kyllä tässä oli vähän jo sellaista, mä näkisin, että Mustalla oli vähän väärä suunnitelma, kun pelas lähet ylipäätänsä tänne E7, että vaikka se on kivan näköinen diagonaali, niin tämä ei ole se tärkein diagonaali. Tässä olisi voinut pelata sitä vaikka sitä daamin G5, mitä mä ehdotin, ja yrittää vaihtaa daamia, ja sitten loppupelit kyllä Mustalle on hyvät nämä loppupelit kyllä, kun sotilas, melkein puhdas sotilas enemmän. Tällaisen tällä kertaa, että ei aina Fischer käy. Nyt tässä on siis Fischer, täytyy kyllä myöntää, aika nöyrä, sakkimielessä aika nöyrä kaveri, että se menee kyllä peli edellä tai sakki edellä, koska nyt se on näyttänyt, tässä kirjassa on kaksi peräkkäistä häviöpeliä juuri. Me ollaan niitä saatu todistaa. Mutta sen jälkeen, joo, tässä sanotaankin erittäin mielenkiintoista. Tässä Mardel Plata 1960 turnauksessa tämän jälkeen, niin Fischer sai 13 seuraavasta pelistä 12,5 pistettä. Yksi tasapeli, 12 voittoa. Ja sitten kuulemma jakoi turnausvoittoisi vielä tämän Spaskinkaan, että aikamoinen loppukiri voisi näinkin sanoa, että tullaan varmaan, en ole kyllä katsonut, mutta luultavasti tullaan näkemään varmaan joku voittopelikin tästä turnauksesta myöhemmin tässä seuraavina viikkoina. Kiitos tästä ja hyvää tätä perjantai jatkoa ja kohti viikonloppuun tässä mennään. Moi moi!